Joo, täällä on Alpeslu TV. Mulla on siis semmoista asiaa, tai aika surullistakin, mutta mä en tiedä, onko tää teille surullista yhtään. Mä oon siitä ihan varma. Elikkä... Anteeksi, toki käynyt meidän naapuri synnytyspyörällä ja mä olen täällä pihalla. Elikkä mennään asiaan. Joo, elikkä toi LPS. Ulkonasarja ei jatku. Ei se mikään sarjakaan ollut, mutta siihen piti tulla 3 osaa. Selitys sen takia, koska mä en tykännyt tehdä sitä sarjaa ja mä en saanut oikein siihen mitään jatkoideoita. Ja se LPS Lost Love tulee ehkä ensi viikolla. Mä en ole vielä ihan varma, että montako osaa siihen LPS Lost Love tulee. Ja se alkaa tällä tai ensi viikolla, niin kuin mä sanoin jo. Ja siihen tulee, mä lupaan, että ainakin 5 osaa siihen tulee. Mä en peru sitä lupasta. Mulla alkaa sitten, kun mä oon tehnyt sitä LPS Lost Love, eli LPS Exen rakkaussarjaa vähän aikaa, muutama osa siitä. Niin mä alan tekemään uutta sarjaa, jonka nimi on LPS Kiusattu. Ja pääosassa tulee olemaan ehkä minä, koska mä oon lempipetsi. Siis tämä on mun lempipetsi. Julia. Tuo mitään. Ja mä lupaan ihan varmasti, että se LPS Lost Love alkaa. Ja sitä mä en peru. Ja siihen tulee kai noin 4 kiusaajaa. Mä teen siitä vähän myöhemmin video, sit kun mä oon saanut tän julkaistua YouTubeen. Niin, ja tän mä julkaisen ehkä huomenna. Kai, mä en tiedä. Mutta joo. Ja mä ehkä toidan muokata sitä LPS Lost Love tai Kiusattu sarjaa. Mä en ole varmaan muokkaamassa mä sitä, koska mä en jaksa ikinä muokata mun videoita. Mä oon niin laiska tyyppi. Ja siis joo, elikkä tänään tulee vielä uutta videoa. Mä taidan julkaista se jo tänään. Ja nyt väkivalta. Oho, mä en edes näkynyt tossa. Tiedätkö, mun vähän outo tyyppi. Kuvauks toi? Oottakaa. Kuvauks toi? Joo. Mä en tiedä toi tätä. Mä oon vähän sekasin, mutta siis se Lost Lovein ehkä jopa saattaa tulla tänään kausa. Kai, mä en oo ihan varma. Kun tämmösiä jotain tyyppejä. Kiusaamaan, mä en vielä tiedä ketä ne on. Mehtun takin päällä. Koska tää asfaltti on märkää. Tää on vähän epätarkka. Sori. Siis. Joo. Ei mulla on asiaa.